Kierros ei aloittaa. Joo, tää on ollut ensimmäinen. Molempien jalkojen väliin. Se on helppo se sarja. Hyvä. Okselin jälkeen on pysty käännössä. Vahva otte. Kunnon otte helposta. Ohkeen jalkojen väliin. Hyvä otte. Jännä. Vaihda suuntaa uudelleen se sama pitkä. Älä koita siellä hypyssä vielä tehdä käsillä mitään. Annat sen hypätä ja sitten nyt makeasti. Siinä kohtaa jos... En mä vieläkin tehnyt mitään, se oli mennyt. Päätät, että te. Apua. Takakäännös lennossa. No ihan sikavaita. Se vähän nenällä protestoi sitä vasten. Sen takia se myöhästi. Raippa vielä ulkokäteen. Hyvä. Pyllysatulla ja käännetään. Silmät kiinni ja käännetään. Käännä. Hyvä. Yes. Wow.